Noi. Nyt on. Ciao. Millä se Vekara aloittaa ne sen video? Vittu, en minä muista. What's up, fam gang? Rang, papa, dam, papa, ram, papa, skrrrp. Tänään, koska multa on idät loppu ja mä en oo upannut mitään kunnollista kuukauteen, me katsotaan Snapista kysymyksiä. Sit kanssa semmonen hieno juttu, että se Markon tarina, se tuli tänään aamulla takaisin YouTubeen. YouTube päätti, että ei se oo kiusaamista, kun siinä ei kiusata ketään, okei. Okay. Mä olin silleen, jes, hyvä YouTube, hyvä, kerrankin toimitte. Sitten tunnin päästä otettiin uudestaan alas. Okei, heitä nyt veikkaus nopeesti, että monta näistä on, ootteko homoja? 99%. No niin, eka, sun vaimo, tässä on vaan kuva Bettien laista. Ootteko yhdessä? Oltaiskin. Sanotaanko näin, että jos mä olisin homo, niin elämä olisi vitusti helpompaa. Kuinka iso penis Antilla on siihen kysymysjuttuun? Mä oon ollut Antin kanssa saunassa. Se on ihan meevä mato. Muikku. Ootko homo? 2.ddd. Vitun ne. Muikku. Mä oon tehnyt sun kommentista se rikosilmoituksen also, kun sä kiusasit Sakkia. Siitä on myös tehty rikosilmoitus. Tykkääkö Wolfi tiukasta pyllystä? Onko Kristit, semmonen aggressiivinen se riippuu päivä? Siitä, kuka sitä pyllyä kantaa. Niin. Ja onko sillä kuin iso sydä? Niin. Ja persi. Onko Wolfilla naisia? Ei. Se oli helppo vastaus. Kumpi olisit mieluummin, kirahvi vai norsu? Norsulla on kärsä ja sillä varmaan löytyisi joku falleidilla varmaan semmonen fetissi siihen, niin mun mielestä se olisi ihan hyvät setit. Haluatko ostaa Joo. Haluun ostaa huumeita. Anna 2 kannabis. Onko Antti söps ja kumpi on parempi Minecraftissa? No kyllä mä sanoisin, että Antti on aika söps, mutta kyllä mä nyt oon paljon parempi Minecraftissa. Joo, kyllä sä oon parempi Minecraftissa. Mä oon pelannut enemmän pleikalla vittu Minecraftia, kun mä olin 9. MP Bettina. No siis, pidetäänkö mä semmonen minirant nyt? Okei, Bettina on vitun ruma. Sillä on äärimmäisen paskoja vitsejä. Mä en ole ikinä naurannut sen vitseille. Se pakottaa itteensä aivan liikaa. Se tuntuu siltä, kun se yrittäisi olla väkisin aivan saatanan hauska. Mikä tarkoittaa, että se ei ole ollenkaan hauska. Mutta siinä on vitusti meemivaljue. Ja se ei triggeröidy, jos sille vittuilee. Joten mulla ei ole mitään sitä vastaan. Mutta se ei ole hauska. Se on vähän niinku plus miinus nolla. Niin se on niinku plus miinus nolla. Siinä ei ole mitään hyvää, mutta siinä ei ole mitään huonoakaan. Kumpi on kumma fuckdoll? Antti on mua jonkun 5 senttiä lyhyempi, niin mä oon se, mikä dominoi sängyn puolella. Kaikki alkaa kiusaa koulussa. Ootko neitsyt? Mietin vaan, kun onhan toi Antti aika kuumis. Kyllä mulla olisi tavoite ruveta velhoks, kun mun äiti sanoi, että naiset kuuluu vasta siihen, kun, siihen kohtaan elämästä, kun sä oot yli 30. Niin mulla on semmonen fiilis, että pitää venaa ainakin, että mä pääsen omaan kämppään ennen kuin täällä voi nussia ketään. Tai siellä voi nussia ketään. Se menee vähän vaikeeksi, kun tuomme sen tänne, niin mutsia ajaa sen haulikon kanssa vittu. This is vai perde? Itse tykkää perdestä. Miksi on DC-servulla huoria? Mä tykkään niistä siellä. Se on niinku ainoa naiskontakti, mitä mulla on ollut vuosi, on mun Discord-servu. Siellä on sama. Siellä on varmaan joku 4 muijaa, mieti sitä. Harrastatteko te sisarusyhdyntää? Ollaanko me sukua? Vittu, mun isä on jättänyt jotain kertomatta mulle. No siis... Eikö se olisi silloin sama, että Hurhur olis mun veli? Niin, Hurhur olis sun veli. Sitten jos saisit mun veli. Tässä on jotain itua. Mut Mister Tuomo on sun isä. Niin. Miltä mälli maistuu suolavedellä? Se tuli niinku apteekin hyllyltä. Kuinka thick Antti on 0-10 asteikolla? 11. Kummalla isompi pääsiäismuna? Haluaisi mennä testaan. Onko pillu märkä vai kuiva? Siis missä kontekstissa? Jää niinku siis mulla vai niinku jollain random muijalla? Tässä vaan lukee, onko pillu märkä vai kuiva. No, jos minä olisin tällä hetkellä nainen ja olisin Jusun vieressä, niin kyllä se nyt aika koostee olisi. Tästä voi olla monta eri mieltä. Mut jos saisit muija, niin sä et ois mun vieressä. Jusun, mille alalle haet? No, tässä kävi semmonen juttu, että yhteishaku meni ja mä en hakenut mihinkään, kun mä en tajunnut, että se oli. Meillä menee hyvin.
Koita päästä sen yli. Aina päästä sen yli. Milloin menetitte ne? Vieläkin mä oon menossa velhoks. Ei meillä ole varaa nussia mitään huoria. Mulla on 80 tilillä, vittu, imekään sitä. Onko Despacito sun lempimusiikki? Laitetaan Despacito soimaan. Vittu naapurit raiskaa, mut kello on vittu 11. 11, kun kello kohta lyö 9. No niin, droppaas. Siinä. Laitetaan se pois ennen kuin naapurit tappaa mut. Kuka on sun unelma transnainen? Mä sanoisin Vekara. Kai se olisi toi Jari Sillanpää. Kyllä se ihan muhkee mato oli täti. Panisitko Marko Boita? No siis, kumpi on top? Tota joo. Mä kuvaan mun faijan kanssa seuraavan guenaa. Näitä tulee nyt semmonen 8,5 putkeen. Sit mä kuvaan mun pikkuvanen kanssa guenaa. Sit mä kuvaan mun äidin kanssa guenaa. Sit mä kuvaan mun koiran kanssa guenaa. Pitäisikö tehdä semmonen guestapiria? Baby. Mä toin teille, kun te tykkäsitte niin paljon. Tässä on meidän 30-kiloinen sylikoira Olavi. Olavi tuli sanoa moi. Vittu pieni.